hetkellä. Ja ensimmäisenä lähtövuoro on autokunta numero 401, Hannu Sulonen, Kari Kemonen ja historialuokan autolaitteet. Mennään jo Volvo 142. Ja heillä siis lähtöaika 4 minuuttia, näyttää ainakin meikäläisen kellossa olevan vielä varaa siihen, mutta tästä pitää vaan katsoa se aika. Eikä niillä on tuota 000. Joo. ja sen verran roomalaisia numeroita ymmärrän, että VI on 6, eli 6 Seinäjoki ralli tässä aivan hetken kuluttua lähtee liikkeelle. Tänään lähdetään liikkeelle, tänään tullaan tähän Sorsan pesälle myös yötauolla ja huomenna tullaan myös maaliin tähän Sorsan pesälle. Ja olihan se riski niin, että keskitetty huolto on siellä maakunnan autolla kilpailu. En ole sinne mennyt, minulle ilmoitettiin, että pysy Sorsan pesällä, niin minä pysyn täällä toisen pääyhteistyökumppanin paikoilla ja olkoon muut sitten siellä maakunnan autolla. Kyllä mä nyt yhden tämmöisen hotellin pidän pystyssä. Onneksi on ammattitaitoista nuorta herraa täällä lähettämässä. Kun osaa kelloa, mä en sitä niin hyvin osaa, niin mut pistettiin vaan tänne istumaan ja lukemaan paperista. Mä oon se, joka osaa lukea. Ja pojat tuntee kellon, mutta ei kauankaan, niin pistetään todellakin tasamapoisluokan kilpailut liikkeelle. Ja se oli mielenkiintoinen juttu, jälleen taas kysyin tuolta heitä pääorganisaattorin Jesuitalta aamulla. Viime kerralla Pohjanmaan hallissa oli sama homma ja silloin jo kysyin, että miten se meni, mutta ei meikäläisen halu riitä oikein siihen hommaan, mutta taas saan uutta tietoa, että Pohjan ajatus on todellakin se, että ennakko kerrotaan missä ajassa pitää liikkua ja autoissa ei ole turvavarusteita, niin sanotut rolleilla turvavarusteet eivät ole pakollisia, eli eihän katuliikenteen turvavarusteilla saa ajaa. Niin noilla autoilla ei myöskään mennä sitten kovaa, eli mennään käytännössä nopeusrajoitusten mukaan, mikä milläkin tiellä on Suomen sääntöjen mukaan, eli vauhdit pyörii siellä. Oliko se nyt sitten 40 ja 60 välillä, niin se taisi olla kyllä nyökkäys tuli hyväksyvän näköinen ja jos pyritään aina näin, niin kuka faktoinen hakee vahvistusta, ettei siis käännätä tätä pudoa tuonne jokeen jossain vaiheessa, kun menee liian kauan faktoista, mutta todellakin siellä on pätkän varrella niin sanottuja väliaikamittauspisteitä, että mitä on nopeus ollut tasanopeusluokassa sun suorituksen aikana, joten se ei riitä, että pätkän alusta ja pätkän loppuun, jos katsoo, että esimerkiksi on pätkän pituus vaikka 10 kilometriä, siinä on laskettu aikaa vaikka 12 minuuttia, niin vaikka se 12 minuuttia suorittaisi, niin se ei välttämättä ole hyvä suoritus, mutta ensimmäisenä lähdetään liikkeelle siis autokunta numero 401, Hannu Sulonen, Kari Kemonen, Volvo 142. Ja minuutin välein pistetään 11 kisaajaa liikkeellä. No niin, tunnelmia. Mitä? Aurinko paistaa. Joo. Löytyykö siellä mukavia pätkiä? On. Mitä se allekirjoittaneen kello? On vähän asfalttia. Joka on luokittanut tai liikkeelle lähdetä, koska luokattu jossain avaruuskellossa. Kellolla ja niin kohta se vaihtuu annetaan Hannu ja Karille. Tässä tapauksessa Karille vahti, kun Hannu on putkipaikalla ja pistetään Volvo liikkeelle. Todellakin joo, pätkän aikana tasanopeutta pitää. Siellä on paikkoja liittyen niitä tasanopeusmittauksia otetaan tai niin sanottuja väliaikoja ja tietokoneet sitten laskevat mikä on nopeus väliaikapisteiden välillä ja kuljetaan niitä korvata tehdä niiden väliaika. Siinä on ainakin tilantia ja siinä on se homman haaste. Ja seuraavaa autoa siihen lähtöpaikalle. Reila 8 Cortini, Markku Kivijärvi, Tapio Piisari. Hienoton ääni. Mikä on tunnelma? Ihan hyvä jännittää ja Juka, mutta Totta kai se kuuluu asiaan. Sepastettiin luotasäännöstä se, että mikäli on turvasaare, Ei oo rutiinia vielä. niin pitää olla ilmoitteet, jos haluaa Sitä tulee vaan ajamalla. Jossa myös pitää saa mukaan tietysti ajaa, mutta se ei ole sellainen pakollinen, koska ei ole sitä turvasaare pois pakolliset. Mutta mä tuolla tasanopeutta suorittaa ja seurata juttuja, kun ei tarvitse
Pappilan Renault 8 Corvini, jolla liikkeellä lähdetään. Sieltä sitten seuraavaa Volvoa 142 S. Tapani Pöparinen, Ilpo 68. Tuolla on menty kiinnisti, on vippumaalle, on sykkimannetta ja auto on Simosen päälle tuolla. Nyt on vielä suorasti, kun laitettiin ovi kunnolla kiinni ja Antti, mä just katselin, että onko se itse asiassa, mutta täällä on kyllä vielä suorakulkisemmat kulkoa, laitettiin ovikin kokonaan kiinni. Ei ole perhe tunnusta. Tapani Kuparinen, Ilpo Uusikaari, Volvo 142 S. Ja Suhtoistammoa Suomeilla lähtöaika ja sitten Sauvalla lähtöaika, tässä ainakin lapussa lukee sitten 19.04. Ja sitten seuraavaksi Oppo Corsa A1.3, Mika Alakoskela. No niin, mitkä tunnelmat? Ja Arto Korko. Kyllä se siitä lähti. Aina kun lukee lapussa, alkossa lukee vähän erilaisia, mutta mä uskon, että lapustietoihin tietysti. Siellä on kyllä kaikenlaista digitaalia mukana. Tätä on vissiin turhaa, että yrittää kunnon krikkisittaria, ilman kunnon krikkisittaria, se on ihan sitten. Ilman on vaikeet. Jos ei ole vaikeeta, on jo kolmasella, niin sitten on vielä vaikeampaa, jos se jättää pois. Ja leposorta lähtee liikkeelle, niin takataan lukee roopelissa. Ja sitten seuraavaksi siellä mennään pylvokkeilla, niin tulee komennot paremmin läpi. Riehuskaverille Reijo Rintola ja Salminen 528 SD. Nämä on aika paljon erilaisia autoja nähnyt, mutta omen kaavoista ehkä piirtin näköisesti, mutta en kyllä muista, että tuollaista olisi aikaisemmin nähnyt. Tai ei noita ainakaan ihan joka päivä nähnyt. Asevainen työ todella työtä listalle tuolla näkösähkölaitteessa. Siitä millainen paperi liikkeelle pienillaan ja seuraavaksi sitten Mercedes-Benz 190 E2.316. Tuttua V201. No niin. Täällä ollaan valmiina taas kovaan koitukseen. Saa nähdä. 190 Mersu. Jos se nyt rupeaa. Mikä ettei. Mittarit on kohdallaan, niin sehän onnistuu. Pitäisikö mun panna ajohanskat käteen? Ei sitä tiedä saa. No nyt pistetään varmaan päälle hanskat käteen, niin voittoa niinku jo mallilla. Muistanko mä ihan väärin, mutta Pohjanmaan rallissa tää auto pärjäsi ihan hyvin. On pärjännyt yleensä kyllä. Yleensäkin joo, niin se tämmönen muistikuva mulla on sieltä keväältä. On se hienoa, että vielä 40 vähänen tuutti pelaa. Ei paljon, mutta tärkeitä asioita muistetaan, että sama verko pärjäsi viimeksi. Ei painetta, mutta ollaan totuttu pärjäämään, joten katsotaan sitten huomiset puolella. Siinä käy. Mennään Andersson, Oulun, Sykra ja Peltola liikkeelle noin 16.06 heillä lähtöaika. Ja sitten otetaan Volkswagen Golfia seuraavaksi. Lähtövasteen luo numero 407 Leena Suoriniemi, Risto Valtonen. Muutama sijoitus vielä nostettavaa, että olisi taas pääsis juhlimaan. Niin olisi, ei sinne päin päälle. Pari kilpailu. Me voi tulla muuten. Niin. Voihan sinne tulla. Onhan se, näin se on. Ja onko tuossa Tapon reunassa, kun tuossa suurella yläpuolella tuo rustalaatikko, niin se on se rustalaatikko, joka pitää kuljettaa oikealla kohdalla. Joo. Sillä otetaan lippalukemaa ja mitataan väliaikapisteiden lukemat ja sieltä sitten laitteet kertovat se, että kuinka hyvin on takaotoinen suoritus jäänyt.
Ja sieltä lähti Volkswagen Golf liikkeelle, sitten otetaan Volkswagen 3500 X numero 408. Kupin 3 Vesa Sautinen. Hyvä huomaa miehiä. No niin, ei muuta kuin kiinni. Sitten vaan sijoitusta parantamaan. Eikö se niin ollut puhe? Joo, näin. Vanhatonne Viltapanen Oikein. pörrisee ilmeisesti sen verran, että mennään suosiolla. Suomen solmulla ja remannut vielä paremmin läpi naapurilta. Ja päästään muuttaa vaadittua suorittamaan mahdollisimman tarkasti. Jäin lähtivät Söderholm Kauppinen liikkeelle ja seuraavaksi sitten Matka 323. Lähtövaltoja luo Risto Salonpää, Jarkko Vinni. Missäs viimeksi ajoit? Kuljettaja järjestelmä seuraa Epuan Jee ja Ollenselu sitten Kurkan Ullaan. Hyvin meni. Kolmas. No niin. Seuraa Siitä vaan jäsen. jatkamaan. Vähän ylös. Aa. Ei, täällähän se menee päin helvettiä, kun liian kun tietää just, kun kattoo kahdesta, että mennään sinne seuraan. Sitten ei mentykään. No ei täällä pääse siivojen väliseksi. No ei siellä, mutta että kartturi, kato, kun se saa nukkua periaatteessa nämä siirtymät. Niin. Ja Sassi siellä seuraava oli Tökiku tänne lähtövaatteelle tuloa, mutta nyt saatiin numero toiseen järjestykseen. 409 liikkeelle ja 410 sitten tilalle. Ja viimeisen paljon tyylikkää näköinen. Niin on kilpuri. Tuon kuljettaja Ottokin. Siellähän aurinko paistaa näköjään sisälläkin. Martti A. 40. Mitä? Oliko kiire? Ai niin, te tulitte suoraan sieltä hakemasta. Lassi Saarala. Juha. Sehän riittää, että kerkee. Liikkeelle ja hyvin ehditte, ei mitään tiukkaa, mutta oli tilaa tuolla lippusiimojen välissä, niin kato ensimmäinen ohituksen suorittamaan ja toisaalta se ei tässä satamapoisuudessa se ohittaminen vitsi olekaan ihan kaikkein tärkeintä. Sanotaan näin, että jos jonkun ohittaa, niin jomakuva menee kisa poisuudessa. He on kakkosena tällä hetkellä niin kuin sarjassa ja ykkösenä on sitten. Aha, Sarjana, otetaan sitten käännetyksessä järjestyksessä lähti liikkeelle. Selvä, ja nyt mekin opittiin. Sarja 2 lähtee siis tästä liikkeelle ja Sarja 1 sitten tulee viimeisenä tänne. Vanha kunnon Saab 96, V4, Jalka Popesala, Sepponen ja Me lähdetään vaan puolustamaan sijoitusta. Joo, niin on. Oikein. Ei se auta mikään muu. No. Siellähän paistaa aurinko nyt. Mikäs se on ajellessa? Ja nyt sait sitä tenuakin tonne koneeseen. Joo. No niin. Joo, mä kävin Tokmanilla. Hyvä. Pieni mainoskatko. näin, rakkaat, me samalla tavalla kaikki. Kilpailun liikkeelle kello 16.11. Ja sitten meillä